Me perussomalaiset vaadittiin, että lapsiraiskausten tultua ilmi tämän valtuusto olisi alkanut heti käymään evästävää keskustelua tämän kaupungin lasten ja naisten suojelemiseksi. Te huusitte ei. Esitän, että käytäisi vapaaehtoinen keskustelu. Meneekö tämä tykkysesitys yksimielisesti? Ei. Eli ei mene, eli sitä ei oteta. Ja valtuuston puheenjohtaja ei edes antanut kertoa esityksen sisältöä, mistä keskusteltaisiin. Valtuuston mielestä ei kuulemma voinut tuosta noin vain tarttua toimeen, vaikka tämä valtuusto on kaupungin ylin päättävä elin ja pistää asiat rullaamaan, jos vain tahtoo. Kun tammikuussa tuli ilmi uudet ulkomaalaistaustaisten miesten epäilyt lapsiraiskaukset, kriisikokous pistettiinkin pystyyn tuosta noin vain. Ja sisäministeriä ja pääministeriä myöten lennettiin Ouluun näyttäytymään. Teimme esityksiä muun muassa viime keväänä, kun tämä valtuusto käsitteli kotouttamisohjelmaa. Teimme yli 30 korjausesitystä, jotta tässä kaupungissa maahanmuuttopolitiikan lähtökohdaksi tulisi se ainut kestävä pohja, että tulijan pitää kotoutua, ei meidän oululaisten, sillä olemme jo kotonamme. Tätäkin täällä vastustettiin ja huusitte välihuutojanne. Suomalaiset tytöt ja naiset ovat todella joutuneet kotoutua uuteen tilanteeseen, kun ulkomaalaistaustaiset miehet ovat ahdistelleet tyttöjä keskustassa ja kaikenlainen asian esille nostaminen on tulkittu rasismiksi. Hätä kaupunkilaisten keskuudessa on kasvanut äärimmilleen. Leimoista huolimatta me vaadimme edelleen niitä samoja ratkaisuja, joita olemme vaatineet ennen lapsiraiskausten paljastumista ja joita tulemme vaatimaan tulevaisuudessa niin kauan, että teidän ylpeytenne antaa periksi. Se, mihin meillä on kaupunkina valtaa, on linjata, että yhtään kuntapaikkaa ei myönnetä Sipilän kutsuvieraille. Turvapaikan hakijoiden kotouttaminen päiväkotien lasten ja koulujen nuorten kustannuksella kielletään. Turvapaikan hakijoiden ja pakolaisten opetusjärjestelyt uusitaan niin, että ei ole enää mahdollista, että viereisessä pulpetissa saattaisi opiskella entinen isisterroristi. Turvapaikanhakijamiehille miehille asetetaan porttikielto nuorisotaloille. Tämän lisäksi kulttuurinen seksuaalikasvatus otetaan osaksi paikallista opetussuunnitelmaamme, jotta oululaiset tytöt tulevat entistä tietoisemmiksi vieraan kulttuurin naisasenteista. Vaatimuksemme monikielisyyden poistosta kaupunkistrategiasta on otettava nyt tosissaan. Suomella ja tarpeen vaatiessa Englannilla mennään, mutta arabiaksi emme rupea palveluita kääntämään, vaan kannustimet Suomen oppimiseen on oltava olemassa. Oulussa on varauduttava terroriiskuun ja pyrittävä ennakkoon minimoimaan uhrimäärä erilaisilla esteillä ja betoniporsailla. Ja mikä tärkeintä, nyt käsittelyssä oleviin Oulun kaupungin hallituslma-tavoitteisiin kirjataan valtiovallalle toive humanitaarisen maahanmuuton lopettamisesta, sillä isot kaupungit joutuvat kantamaan isoimmat seuraukset maahanmuuton lieveilmiöstä, kun turvapaikanhakijat pakkautuvat väestökeskuksiin. Me perussuomalaiset olemme pahoillamme jokaisen perheen ja tytön puolesta, jotka ovat joutuneet kokemaan kauheita asioita kaupungissamme. Emme kuitenkaan päättäjinä saa missään nimessä lamaantua ja jäädä vain tuomitsemisen tasolle, vaan meillä poliitikoilla Muillakin kuin perussomalaisilta on löydyttävä tahtoa vihdoin olla oma-aloitteisia maahanmuuttopolitiikan muuttamiseksi. Ja tämä tulee minulta henkilökohtaisesti ryhmäpuheen ulkopuolelta. Saisitte hävetä.